Onko sulle koskaan käynyt näin? Sullakin on varmaan joku tämmönen jäätynyt pussi kompostin nurkalla, mutta tiesitkö sä, että se on turhaa? Tai otetaan muutama askel taaksepäin. Sä et välttämättä tarvi sitä ja ainakin se voi osittain korvata. Mutta millä? Lyhyt vastaus on, että muilla hiilipitoisilla materiaaleilla, mutta jos haluat kuulla tarkemmin, niin kannattaa katsoa tää video. Vielä sitä ennen, tervetuloa mukaan. Mä oon Ilkka, lääkäri ja luontoihminen. Mä oon auttanut tuhansia ihmisiä kompostoinnin kanssa ja pian säkin näet, miten helppoa se on. Piti kuvata tuo video pihalla, mutta siellä on 20 pakkasta, niin tultiin nyt sitten tänne varastoon. Niin kuin se nimikin vähän jo ehkä paljastaa, niin kompostikuiviketta lisätään sen takia, että se olisi koostumukseltaan semmoista sopivan kuohkeaa ja kuivaa, ja sitten siihen saataisiin tuotua hiiltä. Toimivassa kompostissa hiili ja typpi on tasapainossa. Typpeä tulee keittiöjätteestä, kaikista vihreistä kasvinosista, kahvinporoista, ruoantähteistä, tämän tällaisista. Eli tämä on se niin sanottu vihreä osa. Vihreissä kasvinosissa on siis viherhiukkasia, joiden rakentamiseen kasvi tarvitsee typpeä. Nämä viherhiukkaset siis yhteyttää, tekee kasville hiilihydraatteja energiaksi ja rakennusmateriaaliksi. Ja tämän takia sä haluatkin lisätä typpeä takaisin sun kasvimaahan ja kukkapenkkiin. No vastapainoksi tälle tarvitaan se ruskea osa, eli hiiltä sisältävät materiaalit. No kaikki eloperäinen tietysti sisältää hiiltä, mutta nyt haetaankin semmoisia materiaaleja, joissa sitä hiiltä on suhteellisesti tosi paljon. Eli millä sen kompostikuivikkeen nyt sitten voisi korvata? No paljon hiiltä sisältää muun muassa tämmönen pahvi. Ihan vessapaperi, talouspaperirullat, kananmunakennot, tavalliset tämmöiset pahvipakkaukset. Sä voit halutessasi vähän repiä näitä pahvipakkauksia, niin se vähän nopeuttaa sitä hajoamista siellä kompostissa. Toinen hyvä hiilenlähde on tämmönen sahanpuru, kutteripuru tai ihan puuvajan lattialta lakastu tämmönen puupitoinen moska. Sen lisäksi kaikki kuiva heinä on semmonen, jota pystyy käyttämään kuivikkeena. Syksyn lehdet. Niitä nyt löytyy kaikilla. Kotoa vaikka kuinka paljon. Tätä mulla ei ollut kovin paljon tuolla tallella, mutta siis kuorikate ja kaikki muu semmonen puuhake. Puuhake voi olla vähän liian karkeata semmoiseen lämpökompostoriin, eli pidän nyt huoli, että se on sitten riittävän pieneksi silputtu, mutta tämmönen kuorikate nyt periaatteessa on aika lähellä sitä kompostikuiviketta koostumukseltaan. Mutta niin, tällaista periaatteessa löytyy varmaan ihan kaikilta jossain muodossa. Sanomattakin on selvää, että käsiteltyä puuta ei pidä missään nimessä käyttää ja kaikista tämmöisistä pahvipakkauksista tietysti poistetaan tarrat ja teipit, munapakkauksista, kaikki nämä teippaukset ja mitä nyt voisi olla jotain tarroja banaanissa. Kaikki nämä tietysti ei hajoa eikä kuulu kompostiin, koska viimeinen asia, jota sä haluat sun kompostiin, on mikromuovi. Kaiken tämän jälkeen vähän ironisesti mä tunnustan, että mä kyllä käytän kompostikuiviketta, koska se nyt vaan on tosi helppoa ja kätevää. Mutta sen kulutusta on aika helppo vähentää, kun sitä korvaa tämmöisillä energiavirtojen sivuhaaroilla, jotka muuten olisi vaan pelkkää jätettä. Ja nyt sä ainakin tiedät, miten sä saat kompostin pysymään tasapainossa, vaikka sulla sattuisi kuivike kesken loppumaan. Tää oli vähän semmonen back to basics video näistä vihreä versus ruskea asioista kompostoinnissa, mutta jos haluat nähdä vähän semmosen advanced level kompostointivideon, niin käy katsoa tää video seuraavaksi. Siinä mä kerron, mikä tärkeä osa puuttuu monen modernin puutarhurin kompostista ja saattaa olla syynä sunkin kasvimaan epätyydyttäviin tuloksiin. Jos sä taas haluat nähdä, miten startataan vaikka talvipakkasilla sammunut komposti ilman laitteita ja kemikaaleja, niin käy katsoa tää video. Nähdään siis siellä.